Nyt. Pääsä sanoa. 51 eli 109 pistettä. 60. Mikä oli englanniksi 60? 60. 60. Sitten numerolla 1 on sitten heittolohassa. Ai veittin. 45 pistettä sinulla. Nolla. Eli 44. Ja numero 3 heittovuorossa. Mulla astuu nyt voimaan semmonen sanktiosääntö. Mä heitän taktisesti 0,5 pistä menetystä. Se riittää kun sä heität sen. Joo, mutta se on 5 pistettä menetystä, jos mä heitän ohi. Heititkö sä viime kerralla 12? 88 pistettä on nyt. 12. 12 riittäisi voittoon. Viimeisellä heitolla sä heitit 12 vai? No ei siinä näy, niin mä lasken yhteen vaan ne pistemäärät tuohon. Aha. Ne on yhteen laskettu, jos on helpompi se pistelasku noin. Joo. Mutta oliko sun viimeinen heitto 12? Vai mikä sulla? Oli. Vai 10 se oli? 10. 10, joo. 10. Mutta tossahan lukee, että 78. Niin me lisättiin 10 tohon. Laitetaan ne, lasketaan Joo, yhteen. ai niin joo. Yhteen lasketaan ne pisteet. Se on helpompi, kato pitää yllä tossa. Joo. Niin on, joo. Oho. Ai Jyri. Nyt tuli paha paikka. Niin, se on vissiin nyt Vai Jyri. 99 pistettä. Se 99 pistettä. Ja se on legendaarinen yhden pisteen kirous. Sitä ei kukaan onnistunut heittämään. Voi, nyt sä laitat itses kyllä kovaa jamas. Ykkönen on tuolla. Jos sä kakkosen. Voi. Mä muistan, mä johdin ylivoimaisesti mörkkyyn. Mä heitin tahalta, että piti heittää yksi. Ja mä vaan heitin sen. No sitten on heitto vuorossa numerolla 2. Okei. Joku voi pitää. Elikkä eli se on 70, 72 se on. Joo. 60 ja siellä lisätään 2. Joo. Mä oon 30 pistettä, 30 pistettä et jäljessä. Yli. Mä sanon tää mulle mikä. Numerolla 1 heitto vuorossa 44 pistettä. Otaks? Heitä varmempi luukku vaikka, niin se saat edes jotain. Lähellä oli, mutta 0. 43. Aina ei voi voittaa. Ja nyt se sitten numerolla 3 heittovuorossa. Ehkä se sun kolmosen.
0. 5 pistettä pois. Ei kun 93. 90. Ja sitten joo, numero 2 heitto vuorossa ja 72 pistettä. 12. Eli 72, eli se tulee 88. lainasta kuvailitse. Nyt en mäkään enää pysy perässä. Paljon sinulla on ekana? Paljon siellä on nyt? Eli 72 70 plus 84 se on. joo 84. Ja sitten on heittovuorossa numerolla 1 ja oikein palikat. Kolme pistettä. Ja vaikka jonnekin pakkaan tonne saateeksi jotain. Älä keskity niin isoihin numeroihin, ne välttämättä voi mennä ohi. 2 pistettä. Jos on 93, eli mitäs mä sitten saan heittää? 7. 7 on mitä? Siinä missä mäkin yritin. Varo vaan, että... 7, se ei näistä liian kovaa heittää eikä hiljaakaan. Ui, 1. Nyt se on osunut vähän väärään aikaan. Tulee 94. Sitten on heittovuorossa numerolla 2. Se on sitten... Joo. Elikkä numerolla 2 heittovuorossa. Siitä sitten 84 eli 84. 91. Ja numerolla 1 heittovuorossa. Oliko se? Tää. Mä nyt minkälaisen palikan heitin. Se oli mun kainalossa. Nyt. Nolla. Paljonko sitten oli?
pistettä. Tässä on hyvässä paikkaa, mutta siinä on riski, että osuu muuhun. 0. Taas 5 pistettä pois. Se oli 93. Hetkinen. Tuo 94. 89. Sitten heittovuorossa on toi numerolla 2. Rikka onkin tuolla siellä. Sulla on 91. Ja numerolla 1 on sitten 44 ja numerolla 3 89. Jos se 9 yhteen, niin eikö se ole sitten 96? Numerolla 1 heittovuorossa. Nolla. 3. Periaatteessa eikö se ole 10? Vai? Mikä? Jos 8, 9. 11 tai 10. Joo. 11. Sitten se on sun... Joo, se on 11 pistettähän se, eikö se ole? Se on 8, 9. Paas paikka. Paas. Se on 10 ja 91. Käteen sitten vielä tullut. Eli numerolla 2 heittovuorossa 96, eli 4. 4 pistettä. Niin, sit sillä voi. Se on poikki sitten.